Sisällä. Isi. No tuolla tälläkin puolella oli isi vielä yksi. No seköhän se Iina tuolla oli siellä isi. Mitä hanhia? Merihanhia. Oliko se päivän? Kuuluu ääni. Oliko se päivän pinna isi? En tiedä, mutta tässä videolla on nyt kärpäsen toukka matkalla koteloitumaan tuonne ilmeisesti tuonne maahan. Niitä on täällä useampia. Mutta sitten osallehan näistä kärpäsen toukista käy näin, että muurahaiset sitten nappaa ne evääksi, niin kuin tässä on käynyt näin. Nyt tuossa ei näy enempää. Tässä hetki sitten oli semmoinen valtava useamman sadan kärpäsen toukan vaellus tuonne. Nyt viimeisiä yksittäisiä kavereita täällä menee vielä. Osa menee täällä kompostin kannen päällä näitä kärpäsen toukkia. Möngärtää menemään, mutta tosiaan se pääjoukko meni jo. Täällä näitä on täällä sisäpuolellakin jokuisia kavereita täällä näin etsimässä koteloitumispaikkaa. Täällä on sitten tää pääporukka. Näitä pienempiä toukkia, jotka vasta syövät ja kasvavat tuolla kalan perkeillä. Siellä on sisällä vielä vähän. Tuolla ne tosiaan menee. Täällä on yksi kaveri päättänyt lähteä takaisin ylöspäin jostain syystä. Olikohan? Ei löytynytkään sitä mukavaa koteloitumispaikkaa vissiin tuolta mahasta takaisin. Noin kertaa tuonne kohti kompostia. Tämäkin kääntyi takaisin ylös, tämä kaveri täällä. Tuolla yksi lähti taas alaspäin. Tosiaan se nyt jäi kuvaamatta. Se missä oli ainakin 200 toukkaa yhtä aikaa menossa tuonne. Ne sitten meni tuonne komposti alle ilmeisesti koteloitumaan ne isot toukat. Mutta tuolla on tuo muurahaisten armeijahan ollut tässä näin, niin siellä on aika paljon muurahaisilla toukkia nyt sitten saaliina, mitä ne on saanut. Niin tuolla niitä toukkia viiää sitten kohti luultavasti muurahaispesää evääksi sitten. Semmonen vaellus. Nyt vaan tämä kuvaaminen jäi tähän ihan viimeisten viivyttelijöiden kuvaamiseksi. Onko siellä vielä jotakin? Muurahaiset on täälläkin napannut toukkia, joo. Kyllä ne on nyt näillä viimeisillä, jotka nyt menee, niin näillä on aika pieni mahdollisuus päästä enää. Että se ehkä oli se idea siinä, että kun tarpeeksi paljon menee kerralla, niin silloin muurahaiset ei ehdi kaikkia napata.